Ilmeillä on ihmeitä tekevä vaikutus. Aina kun me ollaan vuorovaikutuksessa toistemme kanssa, meillä on mahdollisuus kohottaa sitä tilaisuutta, sitä puhetta tai sitten laskea tunnelmaa. Vähän riippuu, miten me kuorutetaan meidän puhe. Mä haastan sinut aloittamaan aamun kasvojumpalla. Eli lämmittele sun lihakset, liikuttele sun kulmakarvoja ja otsaa. Avaa silmiä isoksi, suuta isoksi. Anna suukkoja itsellesi. Venyttele myös sivusuunnassa. Mutvistele suuta. Näin voit aktivoida lihakset ennen hyvää kohtaamista. Silloin hyvä huomenen toivotuskin syntyy enemmän silmät säteille. Tunteet tarttuu. Ja ne tarttuu nimenomaan näin katsekontaktissa ilmeitten ja eleitten kautta. Niinpä suosittelenkin virittävän mielen ja tunnetilan mahdollisimman myönteiseksi, kun haluat luoda turvallisuutta ja hyvää nostetta ympärillesi. Ja huolehdin myös siitä, että kun vastassasi on joku mörkölle, joka murjottaa ja katsoo sua vihaisesti, niin ei muuta kuin hyvä katsekontakti ja hymyä huuleen, niin kyllä se hyvis voittaa aina sen alavireisen pahiksen. Haluatko, että ihmiset jaksaa kuunnella sun puheita työpäivän aikana, erityisesti jos pidät presentaatioita? Silloin kannattaa vähän satsata siihen, että aktivoi jokaisen adjektiivin kohdalla ilmeitään. Eli helpottaa kuulijaa ymmärtämään, mikä on hyvä asia ja mikä sitten vähän huonompi asia. Mistä pitää olla huolissaan ja mikä on taas suuri mahdollisuus. Heitän sinulle haasteen. Otapas itsestäsi vähän videoa, puhupas videolle. Katsopa, miten vakuuttava voit olla, kun puhut omasta asiastasi. Tsemppiä kasvolihasten aktivointiin, tsemppiä värikkäiden, ilmeikkäiden puheitten pitämiseen. Sinussa on kaikki mahdolliset lihakset, jotka tuottaa aivan fantastisia ilmeitä, kun vaan muistat ottaa ne käyttöön.